Joo, eli paska chilitesti. Tuossa on viime kesänä kasvatettuja omia chilejä, ihan vitun paskoja niistä mitä on, mutta tehdään tämmöinen chilitesti tuosta. Osa on tämmöisiä kuivia rusinoita, niitä jaksa syödä, mutta tämä on aika tirhakkaan näköinen chili, niin chilitesti. Tämmöinen. Joo, puolet syöjä. Ja on aika yllättävän tulinen noin pieneksi. Maku on ihan kuin se ei jotain saatana alkuasukas heimon kasvattamaa piparjuurta tai jotain muuta kauheeta. Maku on aivan saatana paska. 5/5 ja aika tulinen. Siitäkin 5/5. Miten näin pienet voi olla näin saatana tulisi? Hyi helvetti.